Noniin! Ja päähän lyöntikilpailu voi alkaa. Vitun nättiä. Tää on ihan vitu elämä. Tää on ihan uutta putkea. Ja lisää. Noniin ja lisää. Lisää vaan, jokkeet hanuille. Äijä peittää kun ottaa saatana. No ei mitään. Jokke, kättä on olemassa. Jokke! Millä sä lyöt saatana kun äijä? No vittu sä lyöt enää saatana. Noniin! Ja päähän vaan! Vitu elämää! Lisää! Jokke sun vuoro! Mennä jo! Olen vihalla! Ei vittu! Ai! Loistavaa! Sunnuntai-illa huumaa! Ihan mitään! Ei vittu! Lisää vaan! Laita paska! Lisää vaan! Lisää! Kummi kestää pidempään? Vittu, morjes! Maso lopettaa, saa lutit, voi saa lopettaa. Noniin, lisää ruokaa vittu! No sitten et lyö nenään vittu. Tätä pikkusen yläkanttiin sitten. Noniin, anna soittaa vaan! Tänne nyt ottaa. Mutta lantiosta lähtee niinku! Liike lähtee lantioon. Jokke, ota peukalo alas. Oi. Liike lähtee lantiosta niinku. Laita ylöspäin. Woohoo!